On se ku pyhänäkki pitää. Niin sitä pitää, piti eilen niin. Eilen aamulla 6 aikaan pörätin tuommoiset laittu tuohon kaahan. Tämä on hyvin samanlaista tummanharmoota kuin mitä minullakin on sitä Raataruukin 2/3 niin sävyä nimittäin, niin mualla on sillä, koska ja tänään, koska on muutakin mualattavaa. Eilen iltasella tein tai iltapäivällä alumiinista tuommoista kylttiä. Kahta puolta luettavaa. Elikkä ne tullavat vastakkain siis. Näin. Mutta sileä levy väliin. Ja, valkoisuusmuolosin väliin tulevan levyyn ja siinä tullaan olemaan niinku kiinnitysreijät. Se on vähän pitempi. Ja sitten tummanharmoilla nämä muualla on nämä ulkopuolet ja siis nämä ulkopinnat molemmilta puolilta ja jo kunnolla ihan muualla, mutta nämä hioin nämä semmoisella tavalla hiomakoneella, en rälläkällä tällä kertaa. Sitten minä panen liimalla ne vastakkain. Panen tuohon, vaikka tuohon hitsauspöytään paperia alle ja nuo nippuun siihen päälle ja jotta suoraan levyä siihen ja paperia väliin tuais ja puristimilla kiinnittäis sitten, jotta painoja siihen laitan, että olisi ihan suorassa ja antoi kuivua kaikessa rauhassa. Vaan muolin pitää antoi kuivua ainakin 2 päivää sitten kanssa. Niin. Uamulla, ei nyt, no uamulla ja uamulla, uamupäivällä kävin sitten kuatelemassa noita puita siellä mukamassa siellä ojan varressa, mutta ei siellä oikeastaan se itse ojan varressa savotta, niin ei siellä ole sitä koivua kuin vähän matkoa. Se muuttui tuossa koko suunnitelma. Että se on siellä alempana heti se ojaa semmoista, että siellä on vähän harvempaa männikköä ja semmoista se ojaa, että siinä pystyisi kyllä kaivinkoneella ajamaan siinä ojan pielläkin. Että se on hyvin pieneksi painunut se. Ei tarvitse niinku puita kuahella hirveästi sieltä. Mutta siinä yläpäässä lähellä lampea, siinä kyllä on puuta. Että käyn vaan kahtomassa ensin siellä sitä hommaa pikkusen. Ja en minä saanut kuin tankillisen siellä noin tunnin ja varmaan parisettua runkoa nurin. Tullaan sitten takaisin tänne pajalle. Niin, vielä tähän väliin semmoinen, että ei ollut kypärää mulla siellä. Mulla on olemassa Huskin kypärä jossain. Mutta en löytänyt sitä tähän hätään nyt. Ja muistaakseni siitä oli revitty nuo joku visirikö siitä puuttu vai mikään, mutta minun pitää varmaan ostaa uusi. Että pahoittelut, että ilman kypärää sahasin. Antakee armoa. Tietoinen valinta oli. Ja virhe. Vee huomenta sunnuntai aamua. Tuas metässä. Tässä on tämmönen oma pikkunen, ei voi sanoa soraa montuks, kun ei ole vielä montuks kaivettu. Eikö tästä loppu sen soraa. Tässä oli nimittäin, tuossa on se taimikko, mitä viimeksi ihasteltiin. Ja tuossa muutaman 10 metrin päässä kävin kiääntymässä. Sillä on jala. Aato oli tuolla. Kelekkaretti on siellä. Tästä mä suoraan sinne ojan varten. Niin, tästä kohin kuvattiin silloin, kun se ekologi tuossa se raivasi sitä taimikkoa. Siinä se nyt näkee, mutta kyllä tuo lehtipuu, ei se nyt valtoa tuota, mutta on sitä vaan paljon. Mutta ei sitä ennen raivata. Niin, tosiaan tässä pennusta asti muistan, niin ihan hirveä patti oli. Alanko tästä näänikkästi jostain? Eikö oli otettu 4-5 metriä tästä hiekkoa poikki? Hittola. Tätä kun hakkasivat aakoksi, niin muistan, kun ajokone lasketu alas, niin oli niinku ihan helveten jyrkkä penkka siitä. Lähtee sujona tulla. Joo, turvakengät on aatossa. Muita varusteita ei. Ei mulla otakaan metsurin kypäreä.
tuo kieleen purasin eilen tänne takahampaalla, niin tuntuu, että R-vika meinaa tullut. Leikkien taashan tuo oli. Nyt on vielä täällä. Punttis oli vanha ovi ja katkon tällä, niin aika pahasti ajoin ruuviin ja naala ja vaikka mihinkin. On sitä nyt just viilattu uudella viilalla. Toivottavasti sille taittaa puuhun. Entäs nämä sitten? Inhoin jo etukäteen tuommosia kenkiä. Ei oo kyllä totta kai kuatovänkäriä mukaan. Unohi. Se pitää semmoset epävarmat kuatujat niin jätte kuotamatta. Tämä on tämmönen aloitusreissu. Jos tästä nyt jes piässä on sinne palstalle silleen mukavasti. Mistähän sitä? Ei niattu niinku on mehtä eessä. On muuten sakkee kyllä. Ei se mä aina niinku on suunnitellut. Siis niinku nää on nyt teillä kelekkaretin varressa kuitenkin. Eikä tosta pitkälti ollutkaan tule. Ei tässä tätä ojanvarskoivikkoa olekaan kovin pitkälti. Minäpä nyt, tässä on tämmönen kova mua, mikäpä liekkää, jäänemurrosalue, niin tästäpä koetelen kaikki melkein poikki. Katonpahan sitten mitä tiedetään. Oikein mukava kohe on niinku harjoitella sitä siirtelykaattoa. Mullahan on siitä paljonkin kokemusta silleen, kun on kaatokahvat. Apurin kuatokahvat oli semmosessa pikkusahassa. Ei niitä oo ennen, minä möin ne, vaan annanko minä ne jollekin. Mutta onnistuu se tavan sahallakin. Vähän miettii vaan. Tuolla alussa en niinku tajunnut sitä hyödyntää, mutta sitten rupesin tajuamaan, että ei sitä tarvi kuin muutamaa runkoa sieltä tieltä avittaa. Että tullaan edes semmosia kolmen puun kasoja. Tietysti mieluummin isompiakin. Mutta sitten kun nämä kuivaa ja ne on kevyempiä ja katkaisemassa semmoiseksi 5-metriseksi, niin siihen kun viskoo sitten, jos jaksaa, jos ne on pieniä, niin ne toiset pölykyt tai latvat siihen rinnalle, niin siinähän on jo hyvä kasa silloin. Pitää vaan silleen vähän kahtoa, että lähtee tekemään semmoisen suuntaan, että se isoinkin puu siitä ryhmästä, esimerkiksi tuosta alueesta, että mahtuu kuatumaan. Ja sitten mielellään aloittaa ehkä pienimmistä puista, jos on sen tilan kanssa epävarma. Hyvin tuo. Erittäin hyvin kyllä onnistui, että ei, jos yhtä homona kiirehtii tässä tehdä, niin se jäpsi se siirtelykaatovaihe tekemättä, mutta ei siinä niin kuin tosiaankaan mä silleen aikaa, kun sitten miettii sitä seuraavaa työvaihetta, niin tässä sijaistaa ihan kahdesti aikaa. Kun ei tarvii sitten kiskoa tuolta alta, niin kun se kassoaminen onnistuu. Tää onhan ne ristikollaan sille, mutta on ne vähän niinku ryhmitetty. Ja eihän sitä sitten kun kassoa, niin perjota alimmaista ottamaan ensin. Että mahdollisimman laiskalla tyylillä. Että viisas piässä jo vähemmällä sanoa. No minä nyt en ole viisas, mutta yritän olla mahdollisimman fiksu. Joo, tästä mennään nyt tuo, esimerkiksi tuosta lähden kuotamaan ehkä tuonne päin. Vois kyllä kuottaa myös tuonnekin päin. Nuo puut, sitten tuo ja ehkä tuo ja tuo. Siinä on jo 6 puuta samaan kassaan. Ja yhden voi joskus niinku runkona vetää sitäkin, että tämmöisessä maastossa niin ei se ole niinku kiinni yhtä, että isomman nippuun jaksaa kyllä kiskasta, jos tarvii vähän siirteä, niin hyväpä tullu. Mut ruvetaanpas kokeilemaan sitä, että
mitteen minä tarkoitin. En minä mikään metsuri ole, en tosiaankaan, mutta tuota luovuutta on, koska minä olen niin saatanan laiska. Joo, semmoista oli metässä. Miltä siellä näytti? Kyllä sitä hyytyy äkkisistä. Vaikka yritin että teen rauhallisesti. Kun ei ole mitään kiirettä, minä voin siellä käydä montakin. Vaikka 10 kertaa. Se on teillä piässä vikaa. Se
kone kun pyörii, eli moottori sahaa, niin sitä pitää niinku maksimaalisesti hyödyntää, kun se nyt kerta pyörii. Mulla on semmoinen niinku joten niin viallinen ajatus maailma. Sama oli kuin ennen aikaa haketin traktorissa, oli mulla ruuvihakkuri ja piti. Sehän niillä oli ihan hirveätä vahtia puuta. Niin siihen kun minä käsin syötin puita, niin ihme, että en kuollut perikille. Kyllä se kiihtyi ja kiihtyi se vahti, ja sitten kun sattui oikein kesän hellepäivä olla, ja sitä niinku ei niinku siinä tähdessä hirveästi tajua. Se tuntuu vaan, että kyllähän tämän truppa jo uuvuttamaan, mutta sitten kun lopettaa sen. Voi kaaheta, semmonen muutaman minuutin viive on siinä, mikä hiki tullut. Tuntuu, että sitä ukko oikein hehkuu. Hittolain. Vähän käy samalla lailla tuolla metässäkin. Mutta eipä se mitään, en minä ollutkaan siellä varmaan kuin sen tunnin, että minä käyn sitten tuon kaverin kanssa uudestaan. Meillä on tarkoitus tulla kahdestaan sille täälläkin, mutta ei se tänään joutu. Tämmönen lätkä tullaan nyt väliin. Tää hiio, tämäkin tarttuu muualle. Muuten kiva tämä hiomakone, vaikka ei ole sininen possi, kun sininen on laadun, mutta vihreä on semmoinen halpisin. Tässä on tämmöinen kytki, että se käännistyy tuolta. Onni on maalata harmaalla, kun se peittää niin hemmetin hyvästi. Yhtä hyvä onni on myös, kun kiilto vaan 65%, niin saa ruikkia miten huvittaisi, kun kuiva, niin ei sitä näe niinku mitään sumujälkiä, ei jää mihinkään. Eikä se tuommoisessa on niin tarkko muutenkaan. Tässä vaiheessa näyttää ihan hyvältä, että nämä on viimeiseksi. Viimeiseksi vetäisin niin tämän ulkopuolen, että jos tuosta nyt jääp joku rantu, niin se jääp sinne sisään. Tuollahan tuo alumiini kiiltää kuitenkin. Vielä. No, vieläpä mulla on ruiskussa muolia. Piltemän ruiskuja on mulla. Piltemän yläkannun ruisku maksaa ehkä 20-30 euroa. Tai sitten muista väärin, mutta kallis ei oo. Laatuun nähden. Tosi hyvä. Ei oo Piltemän kanssa mitään mainosjuttua mulla. Mutta niin esimerkiksi se, että ei tarvi paineenalennusventtiiliä, kun tässä on ilmanpaineen sieltä ruuvi. Tämähän nyt vaan on käytännössä kuristin, mutta koska se on näin lähellä tiellä loppupiassa, niin se kuristin toimii paineenalentimena erittäin hyvä. Mulla on näitä kaksi erittäin paskasia ovat, mutta toimii. Minä uitan niin kuin tuolla. Ohenteessa niin kun ne säilytän. Minä huuhon pikkusen vaan niitä ja ne tinnerit kuohan tuohon sankkoon, että pysyis mahdollisimman korkealla pinta tuossa ja uitan niitä siellä. Ja sitten toinen juttu. Tähän Piltemän ruiskuun niin saapi suuttimia isoja. Kun 1,5 on vakiona alun perin, niin nyt tuossa millä valakella maalasin, niin tuossa muistaakseni on 1,5, mutta tässä toisessa, missä harmoota maalla on, niin on 2,5-millinen suuti. Se on muistaakseni isoin mitään. Mutta niitä saa vaikka siihen minkä kokoisia
hyvin pienellä jaolla, siis vaikka minkä kokoisia suuttimia ja tuokki uretani muoli, niin ei sitä ole tarkoitus ohentua semmoiseksi liruksi, niin kuin joku automuoli. Niin kannattaa vaihtoa isompi suutin ja aika pienellä paineilla kissuhuilella, niin ei tule utua tänne. Ja sitten kun ei tarvi liikaa ohentoa, niin se myös tulloo vähemmän sitä utua, että se ohenehan se on, mikä se pölyää. Tässä on tuon toisen ruiskun alkuperäinen. Ei ole näköjään maalattu yhteen. Tämä on se 1,5 mm suuti. Siinä tullaan mukana tämäkin hajotin osaaja. Puhdistussarja. Sekin tullaan ruiskun mukana ja avain, jolla saa suuttimen irti. On kyllä hyvä ruisku. Ja yläkannustahan tullaan niin kuin paksua muolia, kun on niin pieniä mieriä tosin. Mutta yläkannusta tulloo paremmin se muoli, että kun se ei joudu imemään sitä. Suosittelen. Joo, tämmönen oli sunnuntaipäivä. Ihan kiva päivä. Nyt on jo himo uudestaan sinne mehtään, mutta kerkii ihan tuonne vielä. Että viikolla ei toisi jo ainakaan. Kiitos, hei!